Jousu teemme, tervetuloa takaisin Resident Evil 7, neljänteen jaksoon. Joo, ja ihan ensimmäisenä mä tiedän mitä me nyt tehdään. Mä editoissa huomasin pari juttua. Ensinnäkin se takka, mä tiedän missä se on. Se, missä on se aarre. Ja toisekseen mä tiedän mistä me saadaan avain. Sinne pannuhuoneeseen tai sinne. Siinä oli siinä, mä huomasin editoissa justiinsa, että siellä kato, tai kun se olisi teksti, että 3 AT ja handprintti. Mä en tajunnut silloin, mitä sillä meinattiin, mutta mä huomasin editoissa sitten, että siellä yhdessä hatsissa oli kädenkuva, punainen käsi, ja sitten se nimi, 3 AT, Tamara, mitä mä myös mietin jollain ihmeen lailla, niin mä löydetään sieltä tosiaan ne, mitä me tarvitaan, ja päässään eteenpäin. Ja toinen, minkä mä haluan tässä heti sanoa, ei ihan ensimmäisenä, en tarkoita kenellekään mitään pahaa, mutta please, tästä lähtee just ja kirjoitetaan kommentteja, elkeä spoilatko mulle ihan oikeesti. Mulla on pari tosi ikävää spoileria tullut tästä pelistä. Mä ymmärrän, että jos jotkut haluat teistä kertoa. Mulle niinku tyyli justi sitä kertoa ja olla silleen niinku, että jes, minäpä tiedän, kuka tässä on viimeinen bossi, taikka mitä tapahtuu seuraavaksi ja tämmöstä. Se on hyvä, mutta elkeä please kertoko mulle. Mä ihan oikeesti haluan kokea itse tässä kaiken tän. Okei, se on tossa. Mikä toi? Steroide. Alrighty, mä en tiedä mitä noilla tehdään. Mut tosiaan. Se ei oo cool, not cool. Mä en halua tietää ihan oikeesti, että mitä tässä sitten tapahtuu. Jame. Mä haluan itse kokea kaiken. Jos mä haluan tietää, mitenkä tää päättyy, ihan suoraan mä menen ja googlata itse. Mut se on spoilerit, not cool. Nope, not cool. Elikkä ei spoilereita enää, eikä mitään muitakaan vinkkejä, please. Mä haluun itse löytää kaiken. Sovittu. Hyvä. Elikkä, nyt lähdetään sinne alas. Elikkä sä kannus terroidit sitten mulla jollain lailla niinku damua tai jotakin. Varmaankin. Elikkä mä oon mä taisin viime kerralla ottaa kaikki mahdolliset, tai kaikki viholliset niinku pois hengiltä, päiviltä. Tuo voi ladata. Ei tänne tarvitse ketään jäädä silloin viimeksi. Ei. Ei täällä minun mielestä. Me otettiin kaikki tuolta panohasta. Tosiaan nyt ollaan täällä. Elikkä tässä huoneessa oli 3 AT, elikkä Tamara. Ja handprint. Noin. Se auksi. Elikkä täällä pitäisi olla avain. Avaa se. Avaa. Vai se haulikko? Vai haulikko? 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 Ota jalaka, ota jalaka. What the fuck? No, niin? Vielä kun saisi tehdä jotakin. No, voit sä hiilata itses, käyttää mitään. Mä en vaikka semmoseen luukkuun sit. Mitä hittoa meni ku tää? Mulla ei mitään haju. Miks se tosiaan käyvä näin? Mä vähän veikkaan, että ei. Fucking fail, fucking fail. Ja tosiaan mulla nappulat sen verran sekaisin. Tai no ei sekaisin ja sekaisin, mutta kun tuo mä luulin, että 3 vaihtaa haulikko. Se aukeekin sitten, tai vaihtuu nelosta. Nyt! Jes. Mä käytin taas ihan liikaa panoksi. Mä oon huono tässä pelissä. Mutta kertokaa mulle, tai erkeä kertokaa, mutta mitä hittoa, mulla irrotus jalka, what the fuck? Mä pystyn ottaa sen mukaan. Mä en pystynyt tähän niinku, olisinko mä pystynyt sen jotenkin laittaa takaisin vaan. Niin tuolla, naps, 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 iskee sen kiinni. I don't know. I have no idea. Ja nyt mä päässään viimekin tänne. Täällä ei pitänyt olla enää ketään. Eihän ollu. Ei näy. Mutta jos mä kattosin vaikka sinne halavatuun hätsiin, että mitä siellä oli. No niin, elikkä uusi yritys. Nyt mulla on se avain. Dissection room. Kuinka paljon teidän on täällä taas? Peekaboo, motherfuckers. Voisin katsoa tuolla seinällä sen, mutta ei. Eikö tuo on se... Tuo on poliisi. Tuollainen korvi.
I was gonna be your father. Hey, isi, älä viiti. Now she says he'll be her father. No. I will find him. And I will make him suffer. And you, my friend, will help me. What? Dada, otetaanko me sun kanssa yhtä? Yes. Haulikon paukkoja. Shotgun shells. Feels good, man. Feels good. No, tässä ei tainnut olla muut. Katsotaan ihan varmaan, onko täällä voi olla semmosia kunnon piilo. Paukkoja tai jotain. Voisiko tuossa olla mitään? Ei. Enkä tuolla kanna mitään. Yli ja alla. Tuolla. Eipä tietenkään. Elikkä mennään alas. Daddy-o. Ei näy. Missä haulikkoja? Olihan ne haulikkoja. Oli. Elikkä me voin tähän nyt... Noita ei saa, koska meillä on strong game fluidia, mutta meillä on noita. Saatiin vaan yksi. Meilläkin olisi olla kaksi G-paletta. Kaksi G-paletta! Meillä on vain yksi G-pale nyt. Huono homma, huono homma. Näkyykö täällä mitään muuta? Ei. Tää on vaikka tähän siltä, että täällä olisi jotain... isompaa meneillä. Täältä on just siltä, että täällä on joku boss fight. Vuolet on väärässäkin. Vuolet on oikeassa. Se oli täällä se padre äsken. Poor deputy. Deputy Park. What? Onko ne istuttanut tuohonkin sitä möhönä? Tostakin tulla sellanen pulla myös, herra. Hei, kemfluidi. Elekee, kummitelko. No mitä? Ei. Sori, mun on pakko nyt katsoa todella tarkasti, että eihän tänne jää mitään, koska sit se kyrsi. Jos täällä olisi ollut jotakin, mitä mä olisin voinut käyttää hyödyksi. Yksi chemfluidi, mutta meillä ei muut. Yksi herpi, jos olisi vaikka vielä löytynyt. Tässä ei näy vielä mitään. Tuossa ei oo mitään. Musta tuntuu, että... onkohan tosta... siirretään tuo... tuon. Mitä? Siirrä! Sinä? Siirretään sinut tuohon. Tuohon? Noin. Ja me siirretään haulikko... tuohon noin. Elikkä nyt... hyvä, nyt löytyy haulikko kolmosta. Mikä toi? Hei, se on se pää. Ei hitto, tää oli trigger. Tää oli trigger, et sit tulee semmer takaa. Joo, arvos. It was a trigger. You! Sori tulla monoa. Tuolla moottori saa. Ota... what? Mitä me tehdään? Hei, mistä me pääsäs? En tiedä, mutta annetaan vielä kerran. Eikö, eihän meillä ollut fucking lasiin kanssa. Lata, lata. Noni, tule vaan. Täällä. Täällä. That gun is not gonna work the way you think it will. Mut missä sä meet? Missä sä meet, mies? Okei, okay, mä en tiedä mitä sä tapahtuu. Chainsaw. Mitäkö me päässään tonne? Eiku hetki. What? Okei, okay, me pääsemme sinne täällä. Ota. Käytä sitä! Hiila. Joo, hyvä.
vedän kaksi. Potkas on tuosta pää. Tule vaan. No hyvä. Kuole! Noni. Pistä dädää palos. Okei, oli virhe jää tähän. Sitten mennään takas tänne. Tulee vaan tänne päin. Noni. You might as well just give up. Se sammu. Noni, tule tänne. Kysy. Oh fuck. Meillä on vielä toinen lihasikin. On meillä kolmaskin. No. Hyvä. Mä taisin ottaa vähän sahaa. Mitä? Mikä mallinen tuo? Moottori saa taksin. Kato, kun mä oon oikein. Noniin, tulta räkki. Okei, musta tuntuu, että mä... Heilta... Ota herppi. Herppi. Otit sen herppi, otit. Shit. Kompan. Hiilo! Kerkäsin hiilo. Hyvä. Fuckis. Fuck, että pystytte keskeltäkin ton. Hitto, kun mä en kerkeä juossa karkuunkaan. Oikeastaan tosi intensiivinen. Tosi tiukka. Noni. Leikkasi paloi. Luis kuoli. Anna se olla siinä, missä olla siinä. Yes. What? Etkä nouse enää. Tiedätkö mitä? Musta tuntuu, että mä voitin sen ansiosta, että mä alussa räiskin sillä haulikolla vielä sitä sen kroppaa, kun se oli tommosena... tommosessa ihmeen muodossa, niinku... Bää. Do me a favor and stay dead. Ei se kestä kuolen. Kohta se taas uudestaan samassa kuossa. Aina kun arvataan moottorissa hajota jälkeen, niin me saa pitää. Terää kaks. Joo, tota niin. Musta ei ole mitään muuta, mitä me voitais ottaa. Mitään muuta hyödyllistä? First aid med. No niinpä tietysti, siellä olisi ollut koko ajan nurkassa yksi. Tosiaan, onko meillä nyt... Meillä on se koiranpää. Meillä on kaikki. Tähän täällä tulee vastausta. Vaihdetaan toinen. Tämä. Koska tässä meillä on panokset, toisessa ei. Tuleeko niitä öttimönkiäisiä uudestaan? Ödimönkiäisiä. Pakko hiilata. Ei vaan mitään. Man's gotta do what man's gotta do ja niin poispäin. Ehkä tästä vasemmalle. Tuosta. Ja rappusti ylös tallennuksen.
Joo, ei kiitos. Siellä kuuluu jotain laulua. Hyräily. Myhäily. Tallennet. Tosi me päästiin eteenpäin. Se on hyvä juttu. Muuten, niinku, niin. Lefu. Mä pystyn tähän panoksia lisää. Mulla ei kyllä yhtä enkkoa. Herpeä jos löydät, sekin autas. Meillä olisi yksi herpi. Herppiä vaan panoksia. Enkka. Meillä on panoksia, mä otan enkka. Okei. Okay. Siellä. Näillä mennä. Tuossa meillä ei ollut mitään. Ei, pysy vaan kiinni. Mummi! What the fuck? Jatka vaan hyräilyä ihan raas. Viimeinen pää. Päässäkään me ulos. Mä katsoin vahingossa panoksi. Very, very important. Bullet. Was wasted. So horrible. Hetkinen, onks se pääportti missä? Missä helikut se mennä niinku olla? Tuossa on yks herppi. Gunpowder. Kuuluko täällä pelkkä lehtien kahden vai onks nuo askeli? Kai se vaan lehtien kahden. Noni. Siellä ei ole muuta. Mihinkään me pitäis lähteä sitä? Täällähän meillä ei oo kartta. Käymme tuolla trailerissa. Tuolla välkkyy valot sen näkyy. Hei, come here! Jota fucking lucky pick äsken sen pihaan. Hit. Hei hei hei, tää on meidän oma traileri nyt. Voin tallentaa täällä. Tallennuspiste. Save point. Well, that's nice. Broken handgun. Tekee siis mitä? Repair kit. Eihän meillä mitään repair kittiä. What? Steroid increases health indefinitely. Siis nostaaks enkka indefinite. Stabilizer. Me saatiin steroideja, elikkä... Joo. Antikerin kolikko. Mikä on magnumi? Hetkinen. Näinkö niitä kolikota käytetä? Hei! Vitsi, mä käydin sen yhden kolike. Mitäs tuotakin? Steroidit. Reloading speedia nosta. Tuosta mä haluaisin enkkaakin. Enkka ois kovasena. Tuosta ku... Enkka vai magnumi? Magnumikin olisi kova. Mutta sitä kannattaisi käyttää sitä vaan bosseissa pelkästään. Musta tuntuu, että minä otan enkka. Koska sitä mä tarvitsen tällä hetkellä ihan oikeasti enemmän. Noni. Come to papa. Yes. Nostetaan maksimi enkka. Tuo oli mulle ihan ylläri. Sitten laitetaan tähän nuo. Yksi. Vitsi! No niin, mitäs tuossa lukee? My body is feeling weirder and weirder. Soon I'll become like mom and dad. If I had the serum, I could cure myself. I have to find out more. Kuka? Siellä on tos. It's too late for them. Tää on vissi se Zoe. Se niiden tyttö tai joku. Mä ainakin veikkas. Tosiaan. VHS-nauhuri. No meillä ei oo nyt nauhureita. Eikö siis tarkoita VHS-iä enempää, että ei mitään.
Ei tarvita. Pönttö. Onks täällä mitään? Onks täällä mitään? Anything else? Meillä ei täällä käytännön ollut mitään, mitä me tarvitaan. Pistetään nyt toistaiseksi tuo hajonu. Pisto sinne! Sinne! Avaimme piiä. Maybe it's Joey's. What? Mä katsoin niinku toisen rintsikota täällä ja mietiskelen kenenkä ne mahtaa olla. Eikä siinä. Noniin. Saving, please do not turn power off. Me lähdetään. Eipä lähetäkään. Halo? Joe? You made it. Yep. You're the first I've ever seen make it this far. So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here? Yes. Now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia. Is there a way to get it out? We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone. All right. So where is it? If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere. So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here? Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it. All right. I just hope you can handle my mother. Your mother? Be careful. They'll be looking for you. Joko se isi nyt kuoli lopullisesti, taikka sitten ei. Mutta meillä on vielä äiti hoidettavana. Sitten on poika. Ja itse mummon rakkaasta mä en tiedä yhtään mitään. Jossakin popläheri. Tällä puolella. Ei. Onks taas yksi portti? Ei. Toista puolta lukos. Okei, ja täällä ei ole mitään. Sillä on pää. Vissiin mannekinin pää. Joo. Nehän oli niitä... What? Missä pystyy tehdä jotain lääkkeet? Okei. Supplements. Onks täällä näkyykö mitään? Sori! Yritän tutkia taas silleen suutko tarkkaan, onko tänne mitään hyödyllistä. Suutko tarkkaan. Hyvä sanoa, että suutko tarkkaan, sitten kuitenkin missä on ihan älyttömästi kaikkea. Tuonne pääsee. Kerrotaan, onko tuo hyvä? Bang! Repair kit. Okei. Okay. Sillä me osaa se asekuosi. Onko se parempi ase, mikä meillä nyt on? I hope so. Chem fluids. Noniin. Siellähän se oli. Nää fucking napit menee mulla ihan sekaisin koko ajan. Sinne käytin sitten hukkaa yhden fucking... Ei helekutti, helekutti. Jos myös levitän tästä seikkailusta elossa, niin hyvää minä. M19. Suukko vahva. Elikkä meillä on tuompien kuin tämä. Noniin, voidaan vaihtaa. Ihan siisti, että tässäkin vanha ressittu yli niinku useampia aseita. Elikkä joo, nyt mä oon tehnyt kaiken täällä, mitä tarvii. Tallentanut. Vai täällä pitäisi olla nyt tällä hetkellä muuta. Mut tsekkaa vielä kuitenkin täältä nämä. Tuosta me tultiin. Onks täällä mitään? Mikäs toi oli? Separating hank. Mut? Jotain yhdistetty, jota varata. Okei, pystyy. Okei. Katsotaan mitenkäs se, mitä sillä pystyy sit. Jos mä otan ton. Eikä yritän käyttää sitä. Joo, mä pystyn erotella kaksi eri ansossa. Okei. No niin, onks täällä mitään muuta? Täällä puolella ei näytä olevan. Mä käskettiin mennä joelle päin. Elikkä tuolla on se joki.
Mä en vielä halua käydä siellä. Mä haluutko katsoa tuon äskeisen, mikä tuo valoväläkkö tuolla. Sitten mä menen tuonne joen. Elikkä täällä tämä. Pääsinkö mä tuon? Mutta kyllä nyt näyttää siltä, että sinne ei pääse. No ei helekutissa pääse. Jotakin siihen tarvitaan, mutta ei mitään hyöt mitä. Elikkä nyt Joelle päin. Ja nyt pitää sitä psykoakkaa sitten kestää. Spooky scary. Scary spooky lady. The lady. Mikähän nukke fantasia. Tai siis fantasia. Nukke. Nukke. Mikä se on kaku hamstrataan? Nukke. Joku. Tuo raakata. Tuo jälkäsi. Ready then. Oliko tuossa vielä jotain? Ei. Mikä mä mennä vaan sisälle? Äiti! Mitä noin? Hyi, älä vatu ötti, mikä mene pois. Things got personal. Onks no... Koiperhonsa. Tai jotain yökkösi. Helmikuun 8. 1800, okei. Okay. Joo. Äiti! Mikä toi? Kato takana. Se lelekana on niinku tää perhe kaikki omissa yksiössä jotain tämmöstä. Solid floor. Kiinteä polttoaine. Mikäs toi? Okei. Okay. Joo, en tule, en tule, en tule, en tule. Fuck you. Minä menen, minä menen. Onks no ampiaisi? Nyt musta tuntuu, kun mä näin se todennäköisesti sen liekinheittimen silloin, että tää käydetään sitten noin. Mikäs toi? Just kun puhuin liekinheittimestä. Aa, me nähtiin se... Kahva silta tuo. No niin. Ei siis se oli varmaan granaati heitti se sitten mikä me nähti. Eli me pitää tää kotiin kun tonen liekin heitti tässä niinkö. Passaa mulle. Täällä me ollaan silti oltu aiemmin jo. Yhden kerralla me tultiin tuolta. Mitäs täällä? She's upstairs. Don't go up. Ei mitään. Tuota ei voi mennä liian lähelle. Joo, ei voi, ei voi. Ne tulee. Pitäisikö mun ottaa tässä do or die? Ja juossapa. Musta tuntuu, että onko tuolla sitten jotakin, mikä estää sen. Meno. Syte vai save? Jossain vai katot. Okei, silleen meidän pitikin mennä. Se kahva oli täällä. Mikä rutin se? Vanhan talon karta. Elikkä se oli tuossa Sarrohuonon galleria ja... Se on tuolla. Täällä, niin kuin muisti. Aha. Se on näköjään joku kasani on meillä. Ei tarpeeksi tilaa. Fuk! Joku käyttää niinku se on. Voi ihan hitolainen. Niitäkö mitä? Me ollaan vähän niinku kuseessa. Koska meillä ei oo tilaa. Mä en todellakaan halua heittää mitään menemäänkään. Mä en tiedä paljonko tuo vaatii. Vaikka tuo kaksi blokkia. Vai yhden vaan. Tuon ei tosiaan päässyt viime kerran. Ei ku hei, kattokaa mikä siellä on. Safe house. Reppu. Saatiin lisää tilaa. In the back, in the back. Tallennetaan. Yes. No niin, no tää harpaiskin menemään sitten paljon paremmin. Ihan ensimmäisenä oot.
tottunut poplaheri. Hey my friend. Die. Stop, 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 stop. Ja sitten haetaan tuota tuo. Flammatroweri. Burner creep. Onks täällä mitään muut? Täällä piilossa minulta. Piilossa minun katseiltani. Skorpion avain mennyt pien toistaiseksi. Mä en tiedä, että tarvitaanko myös sitä. Tuolla todennäköisesti tähän polttoainetta. Kyse yhdistetään chemfluidi. Tosta mä nyt tiedän, mitä hän leikuttiin mitä tuolla steroidilla. Koska mua vastaan mukaan? No, en tiedä. No fucking idea. Noniin. Joo. Sitten voin palata. Tuohon me tarvittais taas se yks. Me saat tuo hämähäki sillä huetti siihen. Harmi kun mä en osaa tehdä niinku käsillä sitä. Hämähäkkiä, ois sillä voitu sitten hoitaa tuo alta. Huomattavasti nopeammin hänellä. Okei, täällä ei ollut mitään. Ui saakeli. Tuluke, tuluke, tuluke. Mä näytän teille. No, koittakeehän nyt. No niin, tule. Mulla on puukko pystys. No niin, sitä vedi, sitä. Fuck. Palaava tuu rotaakka, pysy nyt paikallasi. No niin, siinä. Jonkun mä tosiaan käyttän nyt jo. Ainokaa se. Anteeksi. Professional here. Professional here. I'm so sorry. Tästä mennään. Ei oo mamaa vielä. Tää psycho old lady. Vanha haaka. Kiinteä polttoainetta. Tarkoittaa lisää polttoainetta minulle. A little more fuel. Mitä noja? Hämähäkkeekö? Onks noin hämähäkkeä? Hyi hittomaa kutia joka paikka. Yö. Hyy. Sorry, mä oon ihan neiti mitä tulee noihin, mutta hämähäkit. Hyi herran jumala. Ihan järkyttävä olo tuli. Siis mä inhoon muutenkin hyönteisiä sen semmoista, mutta... Joo. Tuona me ilmeisesti vois siis mennä. Mä päättelisin siitä, koska... Tuolla on tuo. Ja tuossa on näköjään... Ei oo mitään. Ahaa, sä huomasit. Terve. Pistetään tuo kiinni. Eli hekei, pitääkö tuommoista ääntä? Hyi. Hui saakeli! Sitten juos. Okei. Okay. Tän pelin pahimmat kauhut tuli mua vastaan ja sitten ötökät. Hyi helekutti. Ötökki kauhua. Mikä toi haalikon paukki? What the fuck? Oispa mulle jo liekkari. Okei, okay, tulee tänne niin mä tapaastun. No. Kyllä me mennäänkin tuon. Jossa ohe. Jäivät lähtenyt seuraan. Noni. Tuo tänne. Ei oo täällä kettä. Sä lentää tuossa ulkopuolella, okei. Herppi. Burner nosle. Saanko me nyt tehty? Let's burn it down! Elikkä nyt rillata. Paitsi että sinut mä rillaan mun veikki. Hyi hitto mikä näköinen sä oot. Noniin. Täällä tuloo teemo. Liekkiä herra. Die! Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Poltta se pesä. Fuckit. Haluanko teidän tuloa? Ui saa kyllä se on vieläkin sen. Okei okay, sit juossa, sit juossa.
Riittääkö siihen jo tämä? Oi helekutis. Ois voinut riittää. Nyt meidän on käyttää noihin halavatun lisää. En mä halua kaikkia lötkettä käyttää teihin. Tuota on näitä paskia se. Okei, hyvä. Siinä on sitten, jumalauta. No niin. Hävitkä. Eikö tohon me tarvitsisi joku halavatu kampi? Voit veivata itsemme tuolle polle. Jotakin tulla, eikä tulla. Okei, tuotta siinä. Työ. Onks teillä vieläkin se? Mä oon hakenut äkkiä. Herätkeen tämmöstä tuon ääntä. Strong kenfluidi ja tavallinen kenfluidi. Nyt saahan tehtyä... saanko me tehty? Kyllä. Polttaa nyt. Mikä tuli? Neurorans. Niin oli granaati heitty. Flame rounds, mä tarvitan niitä. Niin, me otettiin ne fucking granaati heitty. Ei helvetin torvi. Ei niin torvi. Onneksi mä oon fiksu. Noni. Mä en tiedä paljonko tuota pitää käyttää noin, et se riittää. Okei, tuonne pitäis mennä. Ah, tässä on tää toinen pesi. Noni. Vielä. Hitto, mä käytin siellä sitten loput. No löytin kemfluidia vielä, mutta... Ei, niin, meillä ei sitä polttoainetta, koska joku idiotti käytti ne tuohon. Paitsi että mä jätin sen, voi hitto mä jätin sen yhden. Sen sinisen tököttini. Sinne arkku. Mä käyn hakemassa sen. Elikkä tuosta otan tuo Separating Agent. Takaisin. Noin. Hyvä. Sitten tuo. Käytetään. Tuo. Strong Game Fluidi saatiin. Vaan mä luulin että mä olisin saanut siitä sen fucking... No? Tehän sitten itselle tommonen. Vähän vahvempi. Ja nyt voidaan tallentaa. Musta tuntuu, että tästä videosta ei välttämättä tule niin pitkä. Tästä tästä tulee. Mutta! Joka tapauksessa mietin tän tähän. Toivon, että tykkäsit. Jos tykkäsit, tilaa ja kommentoi niin poispäin. Me katsotaan taas seuraavassa videossa. Se on moro. Me otetaan vaimo mukka. Mitä mä muuten söisin? Enhän mä osaa itse tähän yhtään mitään. Siinä on meidän tyttö. Herra Jumala, se on liian iso läski. Eiku, anteeksi, se tuli rumassa sanottu. Hän on tukeva keijukainen. Otetaan nyt mukaan. Noin. Se vie kolme. Herra Jumala, mitä sä oot syönyt? No sun ei tarvitse syö ainakaan ensimmäisenä päivänä yhtään mitään. Jimmy, mitä sä teet? Sä piirtelet, okei. Okay. Jimmy on just sen näköinen, niin kuin se ymmärtääkin tästä maailmasta jotain.